Mitä kello on? Tänään on se päivä, kun mä pääsen vaihtaa tallia. Jes! Tästä päivästä tulee niin kiva. Onkohan mun iskä valmiina? Moikka iskä, onko sä valmiina lähtemään? Voidaanhan me lähteä. Otan se jogurtti mukaan autoon. Tästä tulee maailman paras päivä. Toivottavasti Freija ottaa sitä myös. Vaikka Freija, sekin varmaan autot innolla. Menen autoon. Kauan se muuten kestää ajaa. Noin 10 minuuttia. Mä pärjään kyllä loppupäivän. Nyt mennä kotiin. Mä otan vaan Freijan tuolta trailerista. Onneksi me saatiin sulle tallipaikka täältä. Kuka toi on? Hei, mahtavaa, he saapuivat. Ketkä he? Moikka, sä oot varmasti Moona. Mennään tonne päin, niin voidaan esitellä enemmän. Joo. Mennään tähän maneesin lähelle. Eli tervetuloa tänne Shahan tallille. Mä oon siis Tiina, mä oon tän tallin omistaja. Ja Milla vois muuten esitellä sulle paikkoja. Okei, kiva. Hei Milla, tuukko käymään? Joo, voin mä tulla. Niin mitä? Haluaisitko sä esitellä paikkoja tuolle uudelle tallilaiselle? Joo, totta kai. Hyvä, no te varmaan pärjäätte, mä menen jatkaan tuntia. Moikka. Moi, mä oon tosiaan Milla ja voidaan vähän katsoa niitä paikkoja. Ja sä voit varmaan viedä sun hevosen tohon tarhaan, kun siellä on nyt vapaana 2 paikkaa. Joo, okei. Joo, mäkin tuun. Jes, hyvä. Nyt voidaan mennä katsoa paikkoja. Elikkä siis täällä on maneesi ja se on aika iso. Joo, näyttää tosi hienolta. Jep, se on. Voidaan mennä tonne johonkin talliin katsomaan. Tässä on siis tallin uusin talli. Se tosiaan uudistui just pari viikkoa sitten. Oho, aika hieno. Jep, siellä yhteensä 11 karsinaa. Sitten kun tästä kävellään, niin tossa on yksi toinen talli. Ja sitten kun kääntään tänne, niin on päätalli. Jep, ja sitten tuolla on kenttä ja täällä on ponitallit. Miten toi uusi tyyppi näyttää noin tutulta? Mennään Star. Niinpä, jep. Iina, mitä sä teet täällä? Moona, tunneeko te Iinan kanssa jostain? Moona, nyt mä muistan sut. Mä luulin, että sä muutit. En. Mistä te puhutte? Mä en nyt jaksa rupeta väittelemään taas. Selvä. Tunneeko te jostain Iinan kanssa? Joo, me käytiin samalla tallilla joskus 3 vuotta sitten. Ai, mutta miksi kuulosti jotenkin kiukkusilta? No, me oltiin silloin 3 vuotta sitten aika hyviä kavereita, mutta mitä? No siis tästä on jo vähän aikaa ja... no siis... Hän on varastanut multa kerran yhden hevosen, jonka nimi oli Pilkku. Ja sitten kun me löydettiin se, niin sitten seuraavan päivänä se oli tehnyt sitä ilmoituksen mukaan, että se on myynnissä ja heti tuli ostajia ja mä olin silloin kipeä ja se sai myytyä sen ilman mun lupaa ja mä en oikein tiedä, miten se oli mahdollista. Mitä? Aika paha. Niinpä ja poliisit eikä mikään meidän oikein uskoa ja Iina sai tosiaan rangaistukseksi niin kuin joutui vaihtaa siis tallia ja sitten sai niin kuin vuoden kotiarestissa ja niin. Mitä ihmettä on vaikka kuinka lievä rangaistus? Niinpä. Mut voidaan mennä ratsastaa siellä sun hevosella nyt. Joo, mennään vaan. Täällä voi siis varustaa. Okei. Mistä on ne harjapakit ja varusteet? Mä tuon. Tässä on harjapakki. Kiitti. Nämä varusteet. Siinä. Kiitti. Mä oon valmis. Voidaan mennä kentälle. Joo. Moikka
Star. Mun on pakko nähdä sen Moanan tuntia. Mennään kentälle tuumoilla. Hyvä Freija. Teillä syy tosi hyvin. Jep, Freija on kyllä luottoheppa. Vai luottoheppa, sehän nähdään. Mennään peläyttää se. Porkkanan pala tepsii kaikkiin hevosiin. Sitten odotetaan, että ne tulevat kohdalle. Hyvä Freija. Nyt. Jes, piiloon. Freija! Hei, mistä ihmeestä toi porkkana lensi? Moana, onks kunnossa? No joo, en mä nyt korkealta pudonnut, mutta mistä toi porkkana lensi? Se täytyy tulla tuolta varustehuoneesta. Onks siellä ketään? Voi vitsit. Moana, ei siellä toinenkaan näy ketään, että mistä ihmeestä ei voi tulla? Niinpä, en porkkana tule sen lentänyt tallilla. No siinähän se nyt ainakin sivuutta voitte jatkaa tätä tuntia tai niin. No niin, jatketaan. Kyllä näin, että mun kaveri Iina meni tuonne varustehuoneeseen. Mutta en mä usko, että se haluaisi tahallaan säikyttää ton hevosen. Mä laitan tän yhden esteen tänne. Joo, me tarvitaan jo haastetta. Noin. Hienoa. Hyvä. Oho, teillä menee noin hyvin. Miten ne hyppää noin korkeita? Oh, nyt on kyllä aika korkea. Mitä? Toi on sairaan hyvä. Kiitti. Olipa tunti. Lensi porkkanoitakin ikkunasta. Jep. Nyt voitais vähän pestä Freijaa. Totta. Mä otan Freijalta varusteita pois, niin käykö sä hakee ne pesuvälineet? Joo, mä hän kumisukan ja vesiämpärin. Otetaanko iso vai pieni? Ehkä tää pieni riittää. Mä käyn vielä täyttämästä tän. Noin, nyt se pitäisi viedä vielä varovasti. Mä otin jo tän kumisukan. Joo, mä yritän tuoda tän vesisangon varovasti. Noniin, siinä. Noin. Tulee puhdas. No niin, nyt otetaan loimi, niin ei sitten jäädy. Mä haen. Noin tässä. Joo, noin. Sitten tarhaan. Hyvää yötä, Freija. Nähdään aamulla. Jes, ne lähtee nyt. Joo, näen huomenna. Joo. Moikka. Moikka. Sitten mentiin. No niin, heippa Freija. No niin Freija, kurataan sut ihan kunnolla. Moi pois. Nyt sä saat piehtaroida ihan kunnolla. Sitten takas loin päälle ja tarhaan. Ne saa kivan yllätyksen, kun herää aamulla. Mä en kyllä jaksa odottaa nyt tän ilmettä, kun ne näkee ton. Sitä kiitotin.